Hyvää syntymäpäivää! Hyvää syntymäpäivää. Mitä sä sanot siitä, että oot vanha? Ootko aika vanha? Vanha. Sä oot vanhempi kuin Jusa. Onko sulla tullut ryppy tuohon? Näkyy tossa, siinä nenän alla, siinä on. Kato, eli Iitvalle on tullut ryppy, joka siitä on tullut noin vanha. Elikkäs tänään on mun syntymäpäivä ja koska elämä on mitä on, niin syntymäpäivänäkin mennään töihin, mutta se ei oikeastaan haittaa. Mä siis lähdin just ojelee kohteelle, minkä mä menen kuvaamaan. Mulla on tänään vain yksi kuvaus, eli tänään tämmönen aika easy päivä. Mä siis on yrittäjä ja kuvaan muun muassa asuntoja. Ja joo, nyt on siis menossa yhden talon kuvaamaan juuri. Mä ajattelin, että mä testailen kuvata näitä pätkiä. Mä oon houkutellut niin pitkään aloittaa YouTuben tekeminen, joten mä nyt ajattelin vähän testailla ja katsoa, että mitä niinku tästä tulisi ja voiko täällä mun kameralla edes kuvata tällaisia videoita ja miten tää homma näyttäytyy, niin saa nähdä. Mutta kommentoikaa, jos mun pitäisi tehdä näitä jatkossakin tai jos olen ihan kehityskelpoinen yksilö tässä. Ja antakaa armoa, tosiaan tää on ensimmäinen video, niin kävin kuvaamassa, kuvaukset meni hyvin as always. Mutta joo, tää oli vähän kauempana täältä missä mä asun, niin mä törmäsin tällaiseen ihan supersöpöön pikkuseen kahvilaan, niin siis tämmönen kunnon siis vaaleanpunaiseksi maalattu tää koko rakennus ja tommonen kunnon idyllisen näköinen kesäkahvila. Niin mä ajattelin viedä itseni syntymäpäivä kahville, koska mikä sen parempaa. Joo, tuolla se näkyy. Sinne mä nyt menen. No niin, nyt on kahvit juotu. Olipas se sepä kahvila. Nyt pitää lähteä ajamaan kohti kotia, tai oikeastaan kohti päiväkotia, koska nyt pitää lähteä hakemaan lapsia. Tänään illalla ohjelmassa myöskin vanhempainilta, mikä on aina yhtä huvittavaa, koska tälleen vaikka olen 27 vuotta juuri tänään täyttänyt, niin edelleenkään en tunne itseäni kovin aikuiseksi, niin sit se jotenkin on aina huvittavaa istua tuolla vanhempainilloissa, vaikka se on kyllä siis kivaa kuulla lasten juttuja, mutta jotenkin mä en ole miehen kanssa olla vaan silleen, että oikeesti milloin meistä tuli nämä tyypit. Mutta joo, lähdetään. Let's go to the vanhempainilta. Mikä se on? MP. Ai vanhempainilasta? Ne. Jännittää nyt paljon. Jännittää? Ei. Miksi? Ei kiinnostais kohdata ihmisiä. Mitä? Ei. Ketä ihmisiä sun nyt ei kiinnostais kohdata? Ei oo tänään fiilis, että jaksais seurustella ihmisten kanssa ja ei se mitään. Mennään jotenkin. Kiva tunnelma. Kivalla tunnelmalla siis lähdetään vanhempainiltaan. Niin, miten meni tuolla vanhempainillassa omasta mielestäsi? Hyvin meni, mutta oli se kyllä vähän turha ehkä. Älä! Ihan nyt. kiva vanhempainiltahan se oli. Sehän on kiva nähdä hoitajia ja muiden vanhempia. On. Huippupäiväkoti meillä, me ollaan sitä tosi tyytyväisiä, että siitä se ei jää kiinni. Niin on, ja aivan ihanat hoitajat meidän lapsilla ja kaikilla. Nyt mä tulin tänne minun vanhemmilleni, koska minun äiti on luvannut minulle synttärihoidon. Mun äiti siis opiskelee vyöhyketerapiaa, joten siitä tulee täydellistä. Mehän pitää kivaa, me mennään suihkuun, jee! Kaikki lapset pääsee suihkuun. Kaikki lapset suihkuun, jee! Huutakaa lapset, jee! Nyt mä lähdin kävelee porukoilta kotiin. Jep, meidän porukat siis asuu tyyliin
reilu kilometrin päästä meiltä. Onko se alle kilometri? Mutta joo, ai että. Mä olen niin rentoutunut, siis toi äitin tekemä hoito oli niin ihana. Siis ai että. Meinasin nukahtaa ja nyt tuntuu vähän haastavalta lähteä sitten sen jälkeen vielä kävelee kotiin, vaikka tää ei todellakaan pitkä matka, mutta joo, siis se on vyöhyketerapia. Äiti on siis kohta saa virallisen nimityksen, mutta käytännössä siis äitiys- ja vauva vyöhyketerapeutti käsittääkseni. Mutta vaikka en ole raskaana enkä ole vauva, niin silti hän minuakin hoisi ja teki erittäin hyvää. Mutta joo, jos kiinnostaa, niin Instasta löytyy Kätilö kanssasi, niin sieltä pääsee äitin hoitoihin. Nyt mä oon menossa tosiaan kotiin. Mulla on hirveä nälkä. Mä ajattelin tilata mun mieheltä jonkun ihanan iltapalan, koska onhan tänään nyt mun synttärit, niin kyllähän mä nyt voin vähän tilailla iltapaloja. Saa nähdä, se on siis todennäköisesti kauraleipää ja kananmunaa, keitettyjä kananmunia. Ja se on siis best of. Siis tää päivä oli nyt tarkoitus olla tällä, mä nyt vaan niinku kuvailen ja vähän fiilistelen, että miltä tuntuisi kuvata näitä videoita ja että osaisiks mä tätä ja että miltä se editointi tuntuu ja kaikin puolin näin. Mutta joo, mun mielestä on ollut ihan hauskaa, paljon tässä on vielä opittavaa. Mutta siis joo, en mä tiedä, tuliko mä tätäkään videoa julkaisee, mutta ainakin tässä on nyt vähän testailtu ja silleen. Kertokaa, että mitä te ootte nyt niinku mieltä, pitäisikö mun alkaa tähän hommaan vai ei. Ja joo, kehitysideoita voi myös laittaa. Mut joo, nyt mä ajattelin, että kun mä kävelen nyt kotiin, niin mä voisin nyt tässä matkalla vähän kertoa itsestäni, koska varmaan, mä en tiedä katsoako sitä kukaan muu kuin mun mies ja äiti, mutta ehkä, jos siellä on joku muukin katsomassa, niin ehkä te haluaisitte vähän tietää musta lisää. Siis mähän teen TikTokia ja Instagramia, tai siis päivitän TikTokia ja Instagramia, niin ehkä siellä on jotkut tullut sitä kautta ja tietääkin musta jo aika paljon, mutta jos sattuu niin, että tämän videon näkee vaikka joku semmonen, kuka ei ole mua ennen missään nähnyt, niin joo, tosiaan hei, tervetuloa, minä olen Iitalotta, 27 täytin juuri tänään, eli tänään on mun syntymäpäivät. Ja mun horoskooppi on leijona ja se kuvaa aika vahvasti ehkä sitä mun luonnetta, varsinkin mikä näkyy ulospäin. Horoskooppiin liittyen mun on pakko sanoa, koska siis mähän oon hyvin vahva leijona ja sitä mulle aina sanotaan, että no joo, susta kyllä näkee, että sä oot leijona. Mutta mä en tiedä miksi musta aika nuoresta asti mulla on ollut semmonen tunne siitä, että jotenkin, että se ei ole kyllä ihan täysin se, mitä mä oon. Se leijona, nyt kun tulee auto, niin mä kuvaan kiusallisesti yksinäisellä tiellä itseäni. Siis mun joku nouseva merkki TMS on, oliko se nyt rapu vai skorpioni? Mä muistan. Mutta joka tapauksessa niin se kertoo enemmän sitä, että minkälainen mä oon sisältä. Ja se oli just sitä, että mä oon loppujen lopuksi sisältä aika semmonen herkkä ja semmonen niin kuin, haavoittuva ja yliajattelija jne. Että musta helposti saa ulospäin semmoisen kuvan, että mä oon tosi semmonen niin kuin sosiaalinen ja itsevarma ja tavallaan semmoinen vahva persoona ja sitä mä oonkin, mutta se ei ole niin kuin se koko totuus, että mä myös aika paljon ehkä sillä semmoisella tietynlaisella itsevarmuudella ja sellaisella, miten sen selittäisi, niin mä myös vähän peitän sitä mun semmoista heikkoutta ja sitten ne, ketkä oikeasti on mun läheisiä, niin ne sitten tietää ja näkee sen, niin kuin sen myös mun sisäisen herkkyyden ja sellaisen. Mutta joo, semmonen tarina nyt siitä mun horoskoopista. Mutta joo, me tosiaan asutaan mun perheen kanssa Kouvolassa. Ja joo, mä oon siis täältä itse kotoisin, mutta me muutettiin tänne nyt reilu vuosi sitten takaisin. Me ollaan tässä välissä asuttu Helsingissä ja sitten asuttiin pari vuotta Kittilässä. Ja nyt sitten muutettiin takaisin tänne, koska just että meillä on 2 pientä lasta, niin jotenkin kaipas tukiverkostoa nyt eri lailla sitten elämään. Niin muutettiin tähän kilometrin päähän mun vanhemmista. Ja se on ollut toistaiseksi erittäin hyvä päätös. Ja tosiaan meillä on 2 lasta. Esikoinen on 3,5-vuotias ja sitten nuorimmainen on 2-vuotias. Ja he on aivan ihania. Ja mitähän muuta mä kertoisin nyt itsestäni. Tosiaan mulla on mies, myös Tuukka, ehkä näittekin tässä videolla. Ja meillä menee hyvin, meillä on aivan ihana parisuhde.
Ollaan toki käyty parisuhdeterapiassa tässä nyt jonkin aikaa. Ja joo, siitä mä en sen enempää ole hirveästi someen avannut, koska se on jotenkin mun mielestä semmoinen meidän kahden välinen juttu. Mutta jotenkin se ehkä kuvastaa sitä, että me molemmat ollaan semmoisia, että me halutaan parisuhteelta aika paljon. Ja tavallaan, miten se selittäisi silleen, että me tavallaan vaaditaan parisuhteelta aika paljon. Että meille kummallekaan ei riittäisi semmoinen, että mitä valitettavan usein kuulee tutuilta tai lukee jostain nettipalstalta, että porukka on niinku sellaisessa suhteessa, että ei voi puhua toiselle tai ei, niinku, että ärsyttää toisen käytös jne. No totta kai tällaista on niinku välillä kaikissa suhteissa, mutta me halutaan sellaista tosi vahvaa ja syvää kumppanuutta ja semmoista, että me oikeasti valitaan se toinen joka päivä ja näin, niin joo, meillä tuli siis 7 vuotta täyteen nyt juhannuksena ja joo, siitä me ollaan aika paljon puhuttu, että 7 vuoden kriisi ei ole mikään vitsi, koska meillä ei ole todellakaan ollut mitenkään helppo vuosi ja sen takia just hakeuduttiinkin sinne parisuhdeterapiaan, mutta joo, ja se on ollut ihan superhyvä päätös, koska siinä on oppinut ihan valtavasti toisesta, itsestä, meidän välisestä kommunikaatiosta, kaikesta, että miten asiat voisi tehdä eri lailla, niin suosittelen oikeasti joka ikiselle. Mut joo, se siitä. Nyt meillä menee tosi hyvin ja me ollaan ihan rakastuneita ja kaikkea ihanaa. Mutta siinä varmaan sellaiset, no joo, sit muita perustietoja ehkä hyvä kertoa, että mä oon siis tosiaan täyspäiväinen yrittäjä. Mä aloitin yrittäjänä toukokuussa nyt ihan muutama kuukausi sitten. Mä oon tehnyt kaikenlaisia töitä, asiakaspalvelumyyntiä, kaikenlaista, mutta viimeisimpänä ennen kuin mä jäin äitiyslomalle, niin mä olin pankissa, tein rahoitusta ja sitten nyt äitiysloman jälkeen, kun muutettiin Kouvolaan, mä olin vähän aikaa myynnin ja markkinoinnin assarina kiinteistövälitysfirmassa, missä mä vähän tutkailin suuntaa, että onko se pankkiala vai olisiko se kiinteistövälitysala vai mitä mä oikein haluaisin alkaa tekemään. Mutta sitten nyt tavallaan ehkä noiden omien someharrastuksen sun muiden kautta on löytänyt sen intohimon ja palon tähän tietynlaiseen kuvaamiseen ja muuhun. Niin nyt mä sitten uskaltauduin hypätä täyspäiväiseksi yrittäjäksi toukokuussa. Ja joo, mä teen siis somejuttuja, omaa somea tietysti, mutta siitä mä teen valokuvauksia. Tällä hetkellä kuvaan esimerkiksi tosi paljon asuntoja ja sitten kaikenlaisia tämmöisiä niin kuin somejuttuja yrityksillä. Eli sisällöntuotantoa ja UGCtä ja kaikkea semmoista. Vähän niinku, vähän kaikkea, you know. Mä myös vähän niinku tälleen yrittäjätaipaleella nyt tässä niinku tutkailen itseäni vielä. Ja vähän sitä, että mikä on oikeasti se, mikä mua niinku silleen aidosti oikeasti kiinnostaa ja mihin mä haluaisin niinku kunnolla panostaa. Mutta se mun mielestä tässä on parasta, että nyt niinku, kun mä oon yrittäjä, mä voin tehdä niinku ihan mitä vaan tavallaan. Kunhan niinku, mä teen jotain, mistä mulle maksetaan. Mut joo, sellaista. Siinä oli ehkä niinku sellaiset perusjutut minusta, I guess. Niin, joo, katsotaan mitä ihana ilta, aurinko. Ihanaa oikeesti, että on elokuun puoliväli ja täällä on vieläkin näin lämmin, että mä voin vaan täällä kesämekko päällä kävellä kotiin ja ei ole yhtään kylmä. Nyt on siis kello jo jotain yli 9. Mutta joo, kysykää, jos on jotain kysyttävää. Kertokaa terveisiä tai jotain sinne kommenttikenttään, että onks tää niinku hyvä idistää mun tubeura. Joo, en mä ehkä ihan niinku tubettajaksi itseäni vielä kutsuis, mutta ei sitä kuulkaas tiedä, mitä tässä elämässä vastaan tulee. Siis mähän oon nimenomaan luonteeltani hyvin vahvasti tämmönen, että mä vaan testaan asioita ja mua ei ihan hirveästi kiinnosta, mitä muut musta aattelee. Ja jotenkin en mä tiedä. Mä pidän sitä myös omana vahvuutenani. Mutta joo, mä en tiedä kuvaileks mä enää tossa illan aikana mitään. Nyt mä menen varmaan kotiin syömään ja sitten varmaan, en tiedä, pitäisi tehdä kyllä vähän noita yrityksen kirjanpitojuttuja, mutta tiedättekö, mä en välttämättä jaksa. Voi olla, että menen tänne huomiseen esimerkiksi huomenna, että kun mä en ole tehnyt niitä. Se on siis semmoinen asia, mitä mä vihaan. Joo, mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Ja tosiaan kommentoi mitä tykkäsit ja nähdään ehkä ensi videossa. Moikka!